Ollaan jossain Kurussa, jossain Laukkujärvi vai mikä tää semmonen retkeilypaikka. Tässä menee ihan kiva, että retkeilyreitit menee. Lähtee tästä vähän matkan päästä. Lunta tulee niin vaan pirusti. On riuttas korpi. Täällä on varmaan se 7 senttiä lunta. Ennen se jäädä jumiinkin tuohon, kun rupesin käänteleen autoa. Tässä asiaan ollaan. Ei viitti pimeässä lähteä tuonne päin enää katsoa, mitä siellä tuossa lukee. Kutulammen keittokatos 2.9. Pitkäkoski 1.9. Talvikoski 1.7. Ja tämä sotamiehen aho. Ei kai tämä sotamiehen ahon parkkipaikka on, mutta en minä tiedä. No, tässä nyt kumminkin ollaan.